Suuret kongressi 2011 järjestettiin 3. kertaa Kannonkosken Piispalassa juhannusviikonloppuna. Juuret-tapahtuma on aina ollut aikaa hengilliselle kasvulle, etenkin nyt, kun teemana oli kasvuvoimaa juurilta. Kuinka hienoa onkaan viettää aikaa yhdessä ja tuntea yhteenkuuluvuutta Jeesuksen uskovien perheenjäsenten kanssa. Kuten tapana on ollut, tänäkin vuonna saimme erityisiä vieraita kongressiin, komentajat Peter ja Ruth Baronovskin. He ovat luutnantit Peter ja Ruth Baronovski. He kertoivat lyhyesti Latvian pelastusarmeijan toiminnasta tervetulokokouksessa. You know, the Salvation Army in Latvia, we started 1923. Pelastusarmeija aloitti Latviassa vuonna 1923. And we had a rather strong army when the invasion and the occupation came. Meillä oli aika vahva armeija silloin, kun sinne maahan mentiin. And the Salvation Army were not allowed to work in Latvia for 50 years. Ja sitten meni 50 years. 15 vuotta meni. 50 vuotta meni siinä, ettei ollut työtä So they were digging down the flags and the uniforms in the garden. Lippuja ja univormuja kaivettiin puutarhaa maalle. And when the liberation came, they digged them up again. Ja sitten kun vapautus tuli, niin ne kaivettiin uudestaan ylös sieltä. Yeah. And in the beginning, a lot of people joined the Salvation Army. Ja moni ihminen liittyi pelastusarmeijaan. They joined everything which was new and coming from the west. He ottivat vastaan kaiken, mikä oli uutta ja tuli sieltä lännestä. But most of these new first soldiers, they disappeared after a couple of years. Mutta iso osa uusista sotilasta oli niinku kadoksissa muutaman vuoden. But now I can tell you again, we are a growing Salvation Army in Latvia. Mutta nyt voin jälleen sanoa ilolla, että me olemme kasvava pelastusarmeija Latviassa. Almost every corps is growing. Lähes jokainen osasto kasvaa siellä. And we have been there 2 years now. Me olemme olleet siellä 2 vuotta. Next year we will start our 3rd year. Ensi vuonna aloitetaan 3. During these 2 years we have seen more than 40 soldiers being enrolled. 2 vuoden aikana olemme nähneet enemmän kuin 40 uutta sotilasta. Juhannusaattona, Juuret-kongressin toisena päivänä, alkoivat seminaarit. Komentaja Ruth Baronovski kertoi yhdessä niistä sosiaalisista projekteista Latviassa, esimerkkinä Jumalan vaikutuksesta. Lapsille ja nuorille oli omia ajankohtaisia seminaarejaan. Juhannusaatto huipentui juhannuskokkoon rannalla. Iltapäivisin osallistuimme toiminnallisiin ryhmiin, kuten Eliel Vargasin vetämään kitararyhmään, taideryhmään Paulo Franken johdolla ja Vibeke Kromenhokin draamaryhmään. Lisäksi nautimme kuorolaulusta kongressikuorossa Dick Kromenhokin johtamana. Iltakokouksessa saimme todistaa ja kuulla todistuksia. Virvoituimme myös musiikin ja innoittavien puheiden Tulkaa Jumalan kanssa, hän kutsuu juhlaan suurimpaan. Tulkaa valkeuden lapset, tuhansin kieli veisamaan. Saamme laskea meikan taistelukengät poltetaan. Jumala työskentelee Suomessa tänään. God is calling people in Finland today.
Jumala kutsuu Suomessa ihmisiä tänään. And I have put a headline over this sermon this evening. Ja olen tälle saarnalle tänä iltana antanut tämmöisen otsikon. And I believe that this is a headline that comes from God. Ja uskon, että se on semmoinen otsikko, joka tulee Jumalalta. And it says that you are called to be different. Ja siinä sanotaan, että sinut on kutsuttu olemaan erilainen. Did you hear that? Saitteko kuulla sen nyt? You are called. Sinut on kutsuttu. You are called to be different. Sinut on kutsuttu olemaan erilainen. And I will challenge you tonight to dare to be different. Ja minä haastan sinua tänään, että uskaltaisit olla erilainen. You are a chosen people. Te olette valittua kansaa. A royal priesthood. Kuninkaallista papistoa. You're called out of darkness. Teidät on kutsuttu pimeydestä. And you are living in his light. Ja te elätte hänen valossaan. Jesus was not better in the old days. Jeesus ei ollut parempi ennen. As a matter of fact, he's never been in better shape than today. Itse asiassa hän ei koskaan ollut paremmassa kunnossa kuin tänä päivänä. So what he's doing in the Old Testament, he can do today. Mitä vanhassa testamentissa tapahtuu, sitä voi tapahtua tänäkin päivänä. What he's doing in Acts, he can do today. Se mitä tapahtuu apostolien teossa, se voi tapahtua tänään. And don't let him steal, the devil let him steal your joy. Älä anna saatana varastaa sinun iloasi. Because your joy is your strength. Koska sinun ilosi on sinun voimasi ja That väkevyytesi. is Nehemiah. Juhannuspäivän iltana oli juuret juhla. Nuoret tekivät itsensä näkyviksi ja kuuluviksi, kun Den of Lion, bändi Jyväskylästä, antoi näytteen osaamisestaan rock-musiikkiesityksellään. Astukaa nyt rohkeasti aivaan, tietä Herran ristin sotilaan. Perittehän tienne päässä taivaan, otattehan kaikki valtiaan. Lasten tanssiryhmä. Iloinen armeija, ottaa vauhtia. Iloinen armeija, kutsuu mukaansa. Ja kongressikuoro esiintyivät. Ja ylistivät Jumalaa värikkäällä tavalla. Draamaryhmää unohtamatta. Viimeisenä aamuna kokoonnumme vielä yhteen lähettämiskokoukseen. Jumalan pyhä henki tulee kaikessa täyteydessään. And then Paul writes to Timothy, listen, I want to remind you that you must stir up what is in you already. Paavali kirjoittaa Timoteukselle, että minä muistutan sinua siitä, että puhaltaisit täyteen liekkiin sen, mikä sinulla jo on. God wants to break through from within, from you and me. Että seurakuntien ja pitäisi niin kuin lakata rukoilemasta näin, että Jumala tulee tänne, murtaudu tänne maailmaan, että pitäisi ennemminkin rukoilla sitä, että Jumala murtaudu meidän sisimmästämme. God has already done what he needed to do. He sent us his spirit and the spirit is amongst us. Jumala on jo tehnyt sen, että hän lähetti pyhän henkensä tänne meidän keskuutemme. Kitara- ja taideryhmä esittivät kongressin satonsa. Pyhä henki oli vahvasti läsnä koko Juuret-kongressin ajan, ja moni kertoi tullensa siunatuksi, virvoitetuksi ja haastetuksi.